tuossa vaiheessa kannattaa pyytää katastrofigastronomia apua. Katastrofigastronomia oli ollut ideana olemassa jostain alkuvuodesta 2015 ja olin tehnyt jotain satunnaisia ravintolapäiviä ja tehnyt kakkuja tutuille, mutta en ollut ikin uskaltanut haaveillakaan siitä, että musta tulisi oikeasti joskus yrittäjä. Sitten kesällä 2016 en saanut kesätöitä Mäkkäristä ja päätin sitten, että no, tuossa on toinen lehoyrittäjäkurssi, että menenpä sit sinne ja yhdessä päivässä minusta tuli yrittäjä. Idea on käytännössä tosi yksinkertainen. Ihmiset, jotka ei jostain syystä kerkee tai jaksa tai halua tai osaa leipoa tarjottavia johonkin juhliin tai ihan vaan vaikka arki-iltaan, voi laittaa minulle viestiä ja sitten sovituksi päiväksi me teemme niille valmiiksi. Sain myös viime kesän suunnitella nimikokakun paikalliselle sähköfirmalle nimet Lappeenrannan Energia ja sitten siihen lisäksi vielä järjestää sellaisen kakkuteistingin asiakkaille, missä ne sai sit maistaa niitä kaikki 3 eri vaihtoehtoa ja sitten valita niistä itsestään parhaan. Olen saanut oppia tämän reilun puolen vuoden aikana ihan hirveästi itsestäni ja markkinoinnista ja asiakaspalvelusta ja ihan itse siitä leipomisestakin. Ja en voisi kyllä olla tyytyväisempi siihen, että en päässyt silloin viime kesän Mäkkärin kassalle töihin. Minä olen Annika Ikonen ja Katastrofigastronomi on vuoden 2017 4H-yritys.